Hei ja tervetuloa tähän tässä Pelaform-tapahtumassa nyt tähän podcast-osioon. Eli podcast on myös tämmöistä avointa materiaalia. Eli millä tavalla me voitaisiin jakaa sellaista, missä varsinkaan ei tule sit mitään ongelmia. Me voidaan tehdä se sillä tavalla, että me itse tehdään se teksti ja luetaan se ja sitten me voidaan jakaa se mahdollisimman avoimesti. Ja tämmöiselle ääneen perustuvalle opetukselle meillähän on hirveän pitkät traditiot. Eli 30-luvulla ruvettiin tekemään kouluradiota ja sitten siitä pikkuhiljaa, kun ihmisillä alkoi tulla televisioita, niin siirryttiin telkkariin. Ja tätä itse asiassa samaa systeemiä käytetään nyt koronavuonnakin semmoisissa maissa, missä nämä verkkoyhteydet ei toimi. Niin silloin voidaan sitä opetusta jakaa vaikkapa radiolla. Ja tässä radiotuotannossa tuli hirveän isot muutokset tuossa 2000-luvun alussa. Sitä ennenhän tämä oli aika hankalaa, sinulla tarvittiin olla radiolähettimet ja radioluvat ja niin edelleen, mutta muutos tuli siinä, että tuli tämmöisiä ladattavia audiotiedostoja, tämmöisiä podcasteja, ja sitten oli mahdollista myös striimata, eli sä pystyt lähettämään verkossa tämmöistä live-ohjelmaa ja niin edelleen. Ja 2006 jo on tehty ensimmäisiä podcast-kokeiluja yliopistoissa, mutta se ei ole koskaan kauheasti niin kuin vakiintunut Suomessa. Eli meillä on Suomessa podcast-tuotanto on lähtenyt toimimaan paljon myöhemmin kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa. Ja varmaan syy on ollut siinä, että tämä 2000-luvun alun podcastit oli hieman, oltiin vähän liian etuajassa verrattuna siihen tekniikkaan. Tässä on tämmöinen Isoviidan gradu, ainoa podcast-gradu, minkä mä olen tavannut vuodesta 2012, niin tässä on ideahan, mulla on itse ainakin huomannut sen, että jos mä itse muistelin jotain lapsuutta, niin se oli sitten sitä radiomafiaa tai rockradiota, jota kuunnellaan tiettynä aikana radiosta. Ja sitten tuossa 2000-luvun alussakin, milloin tuli podcastit ja tällaiset, tämmöiset MP3-tiedostot, niin sitten se on ollut tämmöinen iso pönttö, tämmöinen pöytäkone tai joku kannettava tietokone, jonka avulla pystyy kuuntelemaan vaikka musiikkia samalla, kun tekee töitä. Tai sitten, että sieltä pystyy lataamaan jollekin MP3-soittimelle ja sitten voi lähteä lenkille ja kuunnella sitä ohjelmaa siinä. Mutta nykyään on muuttunut se systeemi niin, että alkaa olla vakiona tällaiset puhelimet, mitkä pystyy ottamaan sitä mobiiliverkon kautta helposti tämmöistä äänitiedostoa. Ja 2017 tuli Suomessa iso muutos tähän, että alkoi tulla enemmän näitä kirjoituksia lehdissä, että podcastit on olemassa ja Yle rupesi tekemään useita podcast-ohjelmia ja nämä tuli huomattavan paljon enemmän kansantietoisuuteen. Ja itse asiassa mä itse rupesin tekemään jo pari vuotta aikaisemmin, eli tämmöisiä ensimmäisiä opetuspodcasteja sen takia, että mä halusin tehdä muutamalle kurssille syksyllä, kun mä huomasin, että mulla on kursseja, joissa opiskelijoiden periaatteessa pitäisi päästä niistä helposti läpi, kun ne on perusopintoja tai aineopintoja, mutta sitten siellä on 20-30% opiskelijoita, joilla on isoja ongelmia saada se kurssi suoritettua. Siellä voi olla 10 tuntia luentoja, 20 tuntia luentoja, ja niiden on vaikea löytää sieltä ne avainkohdat. Ja homma oli siinä, että mä halusin tehdä niille jotain materiaalia. Mä en voi pitää enempää luentoja, koska meillä lukee ohjelmassa, että siinä on tietty määrä luentoja. Ja mulla ei ole muutenkaan aikaa niin kuin istua koko aikaa siellä kampuksella vaikka auttamassa heitä niissä opinnoissa, mutta mä voin tehdä äänityksiä jollain laitteella. Ja tuossa on niitä kamoja, millä lähti tekemään, että tuommoisia 20 vuotta vanhoja tekniikoita, DCC-nauhreita tai minidiskejä, ja näillä pystyy äänittämään helposti tämmöistä monoäänitystä, eli siinä on vaan yksi kanava. Ja tarkoitus oli selkeyttää luento-opetusta, ottaa se 2 tunnin luento, etsiä sieltä ne tärkeimmät asiat ja tehdä siitä 10 minuutin tai 15 minuutin ohjelma. Ja äänitykset tehtiin vielä sitä varten, että tähän ei käytetä mitään työaikaa, koska mulla on 8-4 oli aika lailla täynnä opetusta, vaan tähän tehtiin yöllä, koska silloin sitten ei ainakaan ole niin kuin laitokselta mitään nokan koputtamista siitä, että nyt on käytetty niin kuin tuhlattu yliopiston resursseja.
Ja näissä oli kaikenlaisia teknisiä vaikeuksia alkuun, mutta palaute oli hirveän kannustavaa, että opiskelijat tykkäs, että tämmöisiä äänitteitä on, ja ne tuntui löytävän sen, että ne pystyy lataamaan sen vaikka jollekin puhelimelle tai jollekin muulle ja kuunnella sitä samalla, kun on lenkillä tai autoa. Ja sieltä tuli ihan rakentavaa palautetta myös siitä, että miten näitä pitäisi parantaa. Ja jotkut jopa selitti sitä, että ne ei olisi päässyt kurssista läpi. Eli niillä olisi ollut vaikeuksia löytää niitä tärkeitä kohtia, jotka kuitenkin on myöskin ne tärkeät kohdat, jotka tulee varmaan sinne tenttiin. Vaikka tässä pelkällä podcastin kuuntelulla ei kukaan varmaan tentistä läpäissyt. Ja palaute oli niin kivaa, että sitten haluttiin vähän parantaa tätä systeemiä. 2016 kurssi flipattiin ja tehtiin pieniä hankintoja. Tuommoinen AD-muunin, että saadaan mikrofoni paremmin tietokoneeseen suoraan kiinni, sitten siinä tuli tuommoinen pieni äänitystyökalu mukana, ja sitten joku kannettava nauhuri, että mä voin mennä professorien työhuoneeseen ja haastatella heitä. Ja nämä haastattelut oli aika kiva lisä siihen, koska niitä oli helppo järjestää. Noi proffat ei useinkaan kieltäydy silloin, kun mulla ei olekaan videokameraa mukana. Eli nämä ei menekään YouTubeen, vaan me voidaan ihan kunnolla keskittyä siihen, että eri profilla on erilaisia tutkimusvälineitä tai tutkimusmenetelmiä, ja kun mä oon vähän etukäteen perehtynyt, että miten ne toimii, niin me voidaan yrittää vääntää sitä siinä podcast-radiossa vähän rautalangasta, että mitä tällä laitteella pystytään tekemään. Ja investointi tehtiin myös tähän jakeluun, eli jakelua ei enää tehtykään niin, että meillä on äänitiedosto, joka on Moodlessa, vaan mä halusin myös sille, että se on mahdollisimman helposti seurattavissa. Eli tämmöinen, katoin vähän sitä, että millaisilla tavoilla me saadaan tavalliseen puhelimeen tilattua näitä ohjelmia, ja huomasin, että tämmöinen SoundCloud on hyvä alusta, sinne saadaan pieniä määriä ilmaiseksi, ja tämä koko homma maksoi 200 euroa. Mä en viittinyt lähteä pyytämään yliopistolta jotain hanketta, että me saataisiin niin kuin 200 euroa tähän hankkeeseen, vaan mä maksoin nämä omasta pussista. Ja tässä oli se hyvä puoli, että me saadaan kuitenkin jo silloin se, että se löytyy esimerkiksi tuolta Apple-podcasteista tai mistä tahansa muusta tämmöisestä mobiilipaikasta, missä pystyy podcasteja kuuntelemaan. Ja jossain vaiheessa tuossa samoina vuonna mä taisin käydä meidän rehtorille näyttämässäkin, että hei, mulla on nyt tällainen ja tällainen systeemi tässä, että aina kun joku kuuntelee tuolla maailmalla, niin se näkee tämän meidän yliopiston logon tässä, ja mä en edelleenkään pyydä tuota rahaa, vaan me voidaan, niin kuin, mä vaan kerron rehtorille, että mä rupean harrastamaan tällaista mainontaa. Ja tämän päivitysten hyödyt oli monenlaiset. Se, että me saadaan tietokoneeseen suoraan se mikrofoni, no mä huomasin myöhemmin sitten, että me alkoi olla myös sellaisia mikrofoneja, mitkä pystyy laittamaan suoraan USBilla, niin tämä helpottaa sitä äänittämistä. Eli ne vanhat laitteet alkoi olla vanhoja laitteita. Sitten kun mulla oli tämmöinen joku ohjelma, niin mä pystyin tekemään monikanava-äänityksiä. Siellä on jotain musiikkia, siellä on jotain äänimaisemia, siellä on usealla eri kanavalla olevia puheita, joita pystyy niin kuin yhdistämään. Ja sitten mulla oli mahdollisuus tehdä haastatteluja, ja sitten kun se oli avoin saavutettavuus, niin sitten se ei ollutkaan enää, että opiskelijoiden pitää mennä sitä Moodleen ja kuunnella siellä sitä, vaan ne pystyy kuunnella sitä puhelimella, mutta sitten myöskin ehkä muutkin ihmiset pystyy kuuntelemaan. No, miten ton kurssin, käyttääkö opiskelijat tällaista? Ja onko se semmoinen ihmelääke, joka auttaa nyt, että ihmiset pääsee kurssista läpi? Tuossa on ensimmäisenä vuonna 16-17. Mä katoin päivittäisen kurssiaktiivisuuden sieltä palvelimelta. Huomataan, että siellä on hirveän isot piikit. Siellä on isot piikit just ennen tenttiä. Eli nämä opiskelijat käyttää tätä materiaalia selkeästi, ja ne käyttää sitä väärin. Ne yrittää viime hetkellä kerrata, ja sama juttu näkyy meidän videoluentojen osalta, ja yleensä ne, jotka tekee pelkästään viimeisenä iltana, niin ne ei kuitenkaan pääse siitä kurssista läpi.
Siellä näkyy kuitenkin aktiivisuutta myös näiden viimeisten tenttien jälkeen, koska niitä voidaan käyttää myös siinä, että semmoiset, ketkä kertaa YO-kokeisiin, ketkä kertaa valintakokeisiin ja niin edelleen, niin ne voi opetella paitsi lukemalla biologian kirjoja tuolta lukiosta, niin lukiokirjoja, niin ne voi myöskin käyttää näitä materiaaleja. Ja nyt esimerkiksi viime talvena tätä kurssilla, niin mä kerrankin upotin nyt nämä podcast-jaksot suoraan sinne Moodle-alustaan myös, jolloin mä pystyn seuraamaan sitä, että kuinka paljon nämä käyttää. Ja mulla on kurssilla toi vajaa 500 opiskelijaa, ja niistä 63% on kuunnellut ainakin yhden jakson. Eli opiskelijat tykkää käyttävän sillä Moodle-alustallakin tätä audio-ohjelmaa. Mutta kun sitä lähdettiin katsomaan sitten tämmöisellä dataseurannalla vähän sitä, että mitä hyötyä siitä on. Eli onko ne, ketkä on kuunnellut enemmän, niin saako ne parempia pisteitä ja niin edelleen. Niin se pikkasen lisää tätä aktiivisuutta. Eli ne käyttää sitä kurssialustaa vähän enemmän. Mutta sen vaikutus kurssimenestykseen ei oikeastaan ole lainkaan. Niissä tenteissä tai esseissä, mitä ne kirjoittaa, ne kyllä monesti siteeraa siinä, että ne käyttää sellaisia esimerkkejä, mitä on näissä podcasteissa käytetty, mutta ne ei suoraan lisää sitä osaamista, koska se on kuitenkin vaan muutama tunti niitä materiaaleja verrattuna siihen, että meillä on 24 tuntia videoluentoja. Eli tämä ei ole semmoinen ihmelääke, joka nyt niin kuin nostaisi, että he kaikki pääsee kurssista läpi. Ja kuitenkin, vaikkei se ole ihmelääke, niin edelleen nämä opiskelijat pitää mieltää sen jollain tavalla sellaisena heitä opintojaan auttavana tapana. Eli heillä on mahdollisuus ei pelkästään katsoa videoita, vaan he voi myös kuunnella radio-ohjelmaa, he voi myöskin lukea ja niin edelleen. Heillä on päätösvalta siitä, että millä tavalla he haluaa oppia. Monet haluaa oppia monella tapaa. Ja erikoinen tässä on se, että kun näitä on ruvettu käyttämään, niin samalla kun katsotaan sitä, että kuinka paljon, niin kurssilla on tänä vuonna hieman enemmän opiskelijoita kuin aiemmin, mutta se ei oikeastaan vielä selitä sitä, että tämä podcastien käyttömäärät per vuosi on kasvanut huomattavan paljon. Yksi, mikä käsittää sitä, niin noi prosentit kertoo sitä, kuinka paljon tätä podcastia kuunnellaan jossain muualla kuin Suomessa. Hauskinta tässä on se, että tämä on suomenkielinen ohjelma. Ja tänä vuonna 2020 melkein 40% kuunteluista tapahtuu Suomen rajojen ulkopuolella. Jossain siellä, missä meidän opiskelijat ei ole. Ja tämä on muuttunut niin, että enää ei ole niin paljon pelkästään piikki siinä vaiheessa, milloin se kurssi kokonaisuudessaan on sinne meidän Oodiin suunniteltu, että se olisi aina syyslukukaudella 17, 18, 19, vaan tuolla 18 alkaa olla jo aika paljon kuunteluita myös tuolla keväällä ja keväällä 19 vielä enemmän, johtuen siitä, että koko tämän ajan siellä on tehty viikoittain uusi jakso, jotka ei ole pelkästään vanhojen kierrätystä, vaan niin kuin ihan kokonaan uusia jaksoja ja uusia aihepiirejä ja niin edelleen. Eli tämä on ruvennut löytämään niin kuin ihan erilaista porukkaa. Ja tämä myöskin tarkoittaa sitä, että tämä on siirtynyt myös meidän omista opiskelijoista sellaisiin, jotka ei ole vielä meidän opiskelijoita. Me pystytään seuraamaan sitä, että missä kaupungissa tätä kuunnellaan. Huomataan, että kaikkein eniten tätä kuunnellaan Helsingissä. Toisena taitaa olla Espoo, Tampere, sitten kolmas on Joensuu, sitten on Vantaa ja Kuopio. Eli Joensuu ja Kuopio, missä suurin osa meidän omista opiskelijoista Itä-Suomen yliopistossa sijaitsee, niin ei ne ole niitä paikkoja, missä tätä eniten kuunnellaan, vaan siellä, missä on ylipäätään eniten suomenkielisiä ihmisiä. Ja sitten huomataan, tuolla noi vihreät on sellaisia kaupunkeja, jotka on jossain muussa maassa. Jolloin jos me ruvetaan katsoa maittain tätä käyttömääriä, niin totta kai Suomessa käytetään eniten suomenkielisiä ohjelmia, mutta sitten on tällaisia niin kuin USA tai Japani, jossa on myös enemmän kuin yksi kuuntelija. Eli varmaan johtuu siitä, että siellä asuu joitain suomenkielisiä ihmisiä, jotka haluaa kuunnella jotain suomen kielellä.
Ja kun meillä on vaikka jollain Ylen tuotannolla, niin siellä on joko niin, että se toimii pelkästään Suomessa, tai sitten se toimii pelkästään EU-alueella, niin halutaan yritetään löytää jotain, mitä voitaisiin kuunnella ilman, että olisi tämmöisiä maarajoja. Ja tämähän tarkoittaa vain sitä, että me ollaan löydetty silloin porukkaa, joka ei ole meidän, tällä hetkellä meidän opiskelijoita, ja saadaan vähän tätä meidän ilosanomaa vietyä eteenpäin. No, millaiset aiheet siellä on kiinnostavia? Tuossa on, meillä on erilaisia aihepiirejä. Meillä on solubiologiaa, biokemiaa, kehitysbiologiaa, molekyylibiologiaa, erikoisjaksoja. Nyt on tulossa myös eläinfysiologian kohtia sinne. Ja näitä on suunnilleen yhtä paljon, mutta huomataan, että tuo solubiologia on näistä kaikkein yleisin. Ja siellä on sellaisia aiheita, solurakennetta, solukalvoa, jotka on paljon esimerkiksi lukiossa. Ja niitä yksinkertaisia aiheita, tai niin meidän mielestä yksinkertaisia aiheita, ne on niitä, mitä niin kuin halutaan kuunnella sieltä. Eli halutaan saada tukea silloin, kun pohjatiedot ei ole vielä ihan hirveän korkeat. Sitten taas sellaiset monimutkaisemmat asiat, geenisäätelyt, entsyymit, joista niin kuin, tieto menee hyvin nopeasti eteenpäin, niin niiden kuuntelumäärät on huomattavan paljon pienempi. Tai sitten erikoisjaksot, joita me ollaan tehty. Me ollaan tehty Nobel-palkinnoista niin, että ne on yhden viikon sisällä siitä, kun Nobel-palkinto julkistetaan, niin me saadaan niin kuin meidän opiskelijoille tieto siitä uudesta Nobel-palkinnosta ja siitä, että miten se liittyy tämän kurssin sisältöön. Me saadaan se nopeammin kuin mitä se saadaan niin kuin suomalaiseen lehdistöön. Tai viime keväänä tehtiin nyt useita jaksoja koronaviruksesta jo ennen kuin yliopistot meni kiinni. Niin saatiin nähtyä sitä, että millä tavalla meidän solut reagoi tähän virukseen tai näihin kaiken näköisiin koronaviruksiin ja millä tavalla se todennäköisesti me saadaan se soluilla tuhottua. Ehkä rokotteen avulla, mutta joka tapauksessa niin tämmöisiin, että kun on epätietoisuutta opiskelijoilla, niin yritetään siihen jollain tavalla vastata. Ja tällä pystytään vastaamaan huomattavan paljon nopeammin kuin sillä, että olisi pidetty joku koronabiologian kurssi 2 vuoden päästä, kun se olisi ensin käynyt tiedekunnassa ja niin edelleen. No, miten tämä mulla toimii, tämä podcastin. Miten mä teen sen, miten mä saan siihen kuuntelijoita, niin on se, että mä teen tätä suunnilleen 1 päivän viikossa. Tämmöisen yhden äänittämiseen ei mene kuin ehkä tunti, mutta siellä on tämmöisiä, koska mä teen tämmöisiä lyhyinä pätkinä. Siellä on ehkä 30 sekuntia, yksi tekstikappale, joka luetaan. Mä voin tehdä sen useampaan kertaan, mutta mun ei tarvitse ottaa sitä koko 15 minuutin pätkää uudestaan. Ja sitten näitä pystytään yhdistelemään tarpeen mukaan. Mulla on siellä erilaisia kommentteja tai lainauksia, tai sitten täällä on esimerkiksi tässä jaksossa on ollut silleen, että siinä on ollut alkuperäinen teksti, joka on latinaksi. Niin me voidaan myös käyttää, niin kuin tämmöisiä, käyttää jotain muutakin kieltä sinne väliin. Ja sitten on laitettu vähän taustaääntä sinne rikkomaan hiljaisuutta, mutta siinä on tämmöinen hankaluus, että opiskelijat, joilla on vaikeuksia keskittymisen kanssa, niin niillä, ne on joskus sanoneet sitä, että jos ne taustaäänet on yhtään kovalla, niin jos ne on, siellä on yhtään semmoisia häiritseviä ääniä, niin silloin se jopa tämmöisen radion kuunteleminen on paljon vaikeampaa. Ja samasta syystä, vaikka mulla olisi mahdollisuuksia tämmöiseen kanavakohtaiseen äänenmuokkaukseen hyvin paljon, niin se tehdään hyvin minimaalisesti, jotta siitä saisi mahdollisimman hyvin selvää. Ja edelleen nämä palautteet on aika hyviä. Jopa niin hyviä, että näitä kannattaa meidän ihan omia opiskelijoita kohtaan tehdä ajatellen. Ja varsinkin, kun näillä pystytään samalla vähän markkinoimaan näitä esimerkiksi meidän mock-kursseja. Kiitoksia.